Huomenta. Tänään on 23.9. ja ollaan saavuttu tänne Lemmenjoen kansallispuistoon. Lemmenjoen kansallispuiston pinta-ala on 2860 neliökilometriä ja se on perustettu vuonna 1956. Tänään aiomme kiertää tällaisen lenkin noin 16 kilometriä pitkän joenkielisen ympyräreitin ja eilen on satanut aika lujaa vettä ja kovat myrskyt oli, että voipi olla, että puista on noi leeret nyt sitten lähtenyt tai pudonnut maahan ja sillä lailla tämä ruskaelämys ei ehkä ihan täydellinen tänään tule olemaan. Mutta lähdetään tästä pikkuhiljaa reissuun. Tästä sitten matka jatkuu tonne kohti Sturrovärrin polkua. Ja ei ole päässyt ikään ennen näin lähellä. Joku pari metriä matka. No, sitten päästiin tänne Kodalle ja Marlene siinä kirjoitti jo nimiä tuo vieraskirjaa, mutta täällä oli löytyi mielenkiintoinen nimi tuolta seinästä. Mikko Peltola, kyllä vain, Peltsi ja ite. Lähdetään ylöspäin kohti tuota tunturia. Ja vielä on vähän koivui keltaisia lehtiä jäänyt, vaikka eilen olikin valtava myräkkä. Tästä on sitten vielä matkaa tonne ylös varmaan sellainen vähän toista kilsaa. Hienot on maisemat, oli ihan pakko pysähtyä hetkeksi. Sai kivelle istuskelemaan ja katselemaan ja ihailemaan näitä tunturimaisemia. Aurinkokin rupesi paistamaan meillä oikein hienosti. Katsotaan vähän lisää mitä täällä näyttää. Tuonne ylöspäin me ollaan menossa ja siinähän me ollaankin. Moi moi! Moi moi! Ja nu är vi här i Lemmenjoki nationalpark och nu är vi uppe på det fjället. Det blåser ganska hårt men det är väldigt fin utsikt här så nu hittade jag ett ställe där det var le så nu
Nu det händer så länge Mika filmar lite så ska vi lite här. Sen fortsätter vi. Ja alaspäin käypi matka. Kivikkoinen polku. Kivi on kova evästä, jos täällä kaatuu, niin kipiä ottaa. On tämä Lemmenjoki vaan kuitenkin aika vaikuttavan näköinen, että hieno paikka on joo. Siellä on vähän ruskan väriä. Marlene siellä meille veistelee makkaratikkuja. Ollaan taas sellainen kilometri kävelty eteenpäin ja harjua sen kun piisaa. Katsotaan vähän tuonne sivulle. Korkeuserothan ei sinne kameraan nyt kyllä tartu, mutta tämän näköiset maisemat. Melkoinen pahka siinä puussa. Tuo on aika mukavaa, kun tuo kuukkeli kävi taas syömässä tuosta kädestä. Ja siihen ei kyllä totu ikää, se on aina yhtä hieno kokemus. Ei onneksi ole enää pitkä matka parkkipaikalle. Marlene ei ole siellä odottajakin. Jaha, idag har vi nu gått den här Joenkielen 8 kilometer en väg. Så vi startade 8 i morse och vad heter det, nu är klockan 4 så vi har gått 8 timmar fram och tillbaka, gick som över fjället och det var väldigt mycket uppåt och neråt men inte på det viset tungt, inte med fina stigar. Och ja, så det blev väl 16 kilometer ungefär.